Ja seuraavaksi kutsun tänne Santtu Cederströmin. Niin, tervetuloa. Eli Santulta on ilmestynyt tällainen esikoisruno teos nimeltä Hanto. Ja sen aihepiirinä on ensirakkaus. Se ensirakkaus on kirjan kuvauksen mukaan vienyt elämän jo ennaltaan huterat palaset apokalyptisen maanvyörymän mukana jonnekin hermoilla ja kestokyvyllä leikittelevään tuliseen pätsiin. Nuoruuden kohokohta, rakkaus. Rakkaus itsessään on kaunista, ekstaattista, uskomatonta ja estotonta, mutta rakkauden jälkeinen kurimus, syyllisyys kaikessa kyvykkyydessään kyseenalaistaa, vaikuttaa vähintäänkin yhtä estottomalta kuin sen alkuun pannut voima. Tämä on aika, sanoisiko, räjähtävää tekstiä monelta osin ja uusia uria aukovaa. Ja siinä on tällaista nuoruuden vimmaa, näin voisi sanoa. Mutta päästän Santun itsensä ääneen. Voit lukea tästä valikoituja otteita ja kertoa vähän lisää. Haluatko kertoa esimerkiksi, että mikä tämä Hanto oikeastaan on? Paras kaveri kysyi, kun mietin kirjalle nimeä ja mitään järkevää ei ollut tullut päiväkirjanimen lisäksi. Eka nimi sille oli Havunneulas päiväkirja. Mä ajattelin, että se viittaa liikaa muumimaailmaan tuohonkin vastaavaan. Niin kaveri kysyi, että ehkä mä voisin nivetä sen ihan sellaiseksi, miten tuntuu parhaaksi niin kuin foneettisesti vaikka lausuu, että mitä se meinaa. Tai että mikä voisi sopia sille parhaiten nimeksi ihan vaan, jos antaisi vähän niin kuin nimen jollekin, uuden nimen jollekin asialle. Mutta mä oon valinnut yhden tekstin, minkä mä aion lukea tästä, että ei ole kovin pitkä. Tulevaisuuden rakennelma huuhtoutuu kallion kielkkeeltä lentohiekkaan. Varmassani pirusti sitä läikkymistä, pelästymistä, kun joku laskisi elämäsi takaisin viininpunaiseen alkulähteeseen, ilman muistoa leikistä, ilman juhlallista muistoa kyvystä heikentää itsensä raittiin ilman makeuteen, syödä ruohoa roppakaupalla, vaikkei tiedä miksi, ja onnea upota jokeen, koska seisoi liian pienellä jäälautalla. Ei. Tänään, kuin taannoin, iltani on hyvinkin kolminkertainen. Kädet voi upottaa juomaveteen ja sanoa löytäneensä kolme merkitystä mietteliäisyydestä, mutta nousen portaat, olen vimmoissani, nälkäinen. Ylös ja alas, minua dipataan aavikon kangastukseen ja vesi tuntuu autenttiselta. Sen kosteus on totuus, kunnes kuivuus on totuus, kunnes paine puristuu hikikarpaloina otsalle ja uskomaton taide riehuu, kiepauttaen sisääni taas yhden väliaikaisen vastauksen. Tehdäkseen alituisuudestani mukavan pation ainakin jatkumo välkkyy ja on sopuni sommitelma, jossa olisin kypsä ja turvallinen. Mutta elämä on ikuisuus, voit kutsua sitä kyyhkynpyrstöksi, ja se on täten sinulle muuttumista todellakin siihen pahempaan suuntaan, joka tuntuu olevan helvetti meillä. Minun kaipaukseni on pelon päättymistä. Minun kaipaukseni on pelon päättymistä, joten vapauteni se on. No. Kiitos, erinomainen näyte. Ja niin on sen verran voi kertoa, että Santtukin jatkaa kirjoittamistaan aktiivisesti ja lisää saattaa olla tulossa julkaisujakin, mutta ei nyt paljasteta sen enempää vielä.